Hyvää päivää, se on Tuba ja täällä viidennen osan parissa tänään me rakennetaan tänne niinku semmonen farm, niinku nämä NPC-farmit, niinku semmonen iso talo, jonne mahtuu 50 ihmistä, mutta tällä kertaa kävin tuossa pelaamassa S 20 poleetilla ja voitin tällaiset 15 arkkuun, niin siis me sain siitä aika lailla tavaraa ja sitten me sain niinku 15 miniblock-arkkuun. Ja me otin nämä kaikki inventoriin, niin ehkä se vähän vaikuttaa siihen, mitä me saadaan. Meiltä puuttuu enää 5 ultra-rarea ja sen jälkeen me saan jotakin jonkun hienon palkinnon. Mutta nyt vaan rämpytetään näitä auki. Eli joo. Itse, niin kuin siis, me on kuluttanut näihin aika lailla niin kuin pelin sisäistä rahaa. Ja siis, me veikkaan, että me tuu saamaan yhdestäkään näistä niin kuin ultra-rareja, mutta rareja on nähtävästi tullut pari. Kohta nähdään sitten, että saatiinko mitään hienoa. Ja sitten, no joo, emme rupea nyt, että kommenteissa sanotte sitten, minkä numeron minä aukasen. Kolmas Tode sanoo. 7 hyvä onnen numero, 13 epäonne XD. Vikat siellä on parhaita. Ja viimeinen lähtee. Se on 6. Ei saatu yhtään uutta. Joskus me vielä saa ne ultrarareet, mutta ei tällä kertaa. Joskus toisten, mutta nyt siihen NPC-talon rakentamiseen. Hyvää päivää, se on Tuba ja täällä. Hyvää päivää, se on Tuba ja täällä. Hyvää päivää, se on Tuba ja täällä. Niin, työ näittekin jo tuosta alusta. Mietin se pari viikkoa sitten se alun tähän videoon. Ne on mahtava näiden videoiden kanssa. Mut siis tää on saattanut hieman muuttua viime kerrasta, mitä te ootte nähny. Mutta siis täällä on jonkun verran nyt en tehnyt muutoksia ainakin minä. Muiden ihmisten kanssa ollaan seikkailtu aika paljon. Korjan mikkiä, niin nyt tänne poskea päin, että sitten ei kuulu välttämättä tuota kauheita hengitystä sitten nenän kautta. Siis sehän on yleinen video ongelmissa, ja jos käyttää vain kuulokkeita, niin voin ihan yksinkertaisesti siirtää sen mikki sinne poskelle, että sitten se ei kuulu kauhean kamalasti. Ja ainakin mitä täällä on tehty sillä välin, kun työ ette ole ollut näköpiirissä, on... Näillä on jotenkin ihme potion-efektejä. Jos joku tietää, mikä tää pinkki potion-efekti on, niin voi kertoa minulle ihan mieluusti. Koska, joo, ne ei ole yhtään kivoja. Aina, siis ne potion-efektit. Me ollaan tästä ruvettu tekemään vastarinnan leirille tietää, että sitten kun tänne tulee uusia pelaajia, niin te osaatte suoraan tänne. En ole varma, onko muuri edistynyt sitten teidän näkemästä. Veikkaan, että se on hieman edistynyt teidän näkemästä. Mutta joo, tältä tää tällä hetkellä näyttää. Ja yksi asia, jonka minä halusin näyttää teille, on tuommoinen taikatorni tuolla. Tuolla noin. Se on minun tekemä velhotorni. Näkyy jotenkin. Mutta yllättävän hyvältä vaikuttaa miulla tää laatu. Minä olen varma teistä, kun nämä kuvausasetukset on aina niin mahtavasti. Niin tuommoinen se on. Siis minulla tuo näyttää mahtavalle. Jos tuo näette tuo yhtä hyvin kuin minä, niin minä olen yllättynyt. Mä käytän Optifinea nykyään, missä sain sen viimeinkin tälle päivitykselle. Ja niin, tuo näyttää nyt erittäin hyvälle. Altti. Anteeksi ihmiset, mä oon tyhmä. Naurakaa siellä kommenteissa ihan rauhassa. Tuolla on magia NPC. Se on vanha käyttäjä. Eli siis joo, tuo on minun vanha käyttäjä, se on joltakin ajalta, kun mie joskus käytin sitä. Minun pitää laittaa yskäsyvaroitus tuohon, jos minä jaksan. No okei, minä en jaksa käyttää sitä. Minä en jaksa laittaa se yskäsyvaroitusta, mutta siis FTV-craftista monet tietää, että kaikkia paikat, jonne mie menee, niin sinne tulee kanoja, mutta siis niin kuin oikeasti. Tää alkaa olla jo vähän... Tää on vitsi. Siis, siinä vaiheessa kun tänne sisälle pääsee kanoja, niin me ollaan oikeesti miettiä, että mitä täällä tapahtuu. Mut siis joo, tää on minun rakentama. Ja tää antaa leveleitä.
Nolla oli nyt, joo se antoi 18, se antoi 2 tai 1 leveliä, 2-1 leveliä, mulla oli aika pitkällä jo tuota 6 leveliä, 16 leveliä, niin joo, tuossa on mun velhotorni, se on itse tehty, itse suunniteltu, jne, jne, mutta siis niinku, sanotaan, että tornien suunnittelu on erittäin haastavaa, se on niinku yksi asioista. Tube, ja miten olisi, että tehtäisiin joku päivä vaikka Rautalapiolla joku polku toistamme kaupunkeihin, tai sitten ihan tie. Juu, se voisi olla. Nyt on tekeillä tie tuonne vastarinnan leirille. Minun pitää puhua tuo, mitä minä kirjoitan, että teille ei tule sitten tylsää siinä välissä, kun minä teen asioita. Ja tässä on vaan jättimäinen kuoppa. Se on turvallinen, mutta älkää hyppikö tänne, jos tuutte servolle siis. Minun pitää klaimata tuo alue sille, että sinne ei pääse kukaan. Ja sitten joku halusi muuttaa lähelle minun kylää, ja se on nytten tuolla jossakin, mutta minä en rupea mennä sinne, vaan minä rupean rakentaa tätä ihmetaloa. Ja kuten varmaan huomaatte, tuonne on tullut tuommoinen. Hei, tuo, no joo, tuo on käytännössä ihan hyvä, että se on. Minä löysin pari dungionia, ei ole vielä tullut yhtään uutta ihmejuttua lisää, palikoita. Kaikki ultrarareet puuttuvat ja niitä halutaan lisää ja Rikopiko on antanut mulle lahjan. Kiitos, tarvitsen tuota varmasti tulevaisuudessa. Otan kyltit pois, että kukaan ei luule, että mun lahja on viety. Ja tää on mun henkivartija, me voin laittaa se seuraa minun. Me laitan oven kiinni, niin se teleporttaa tänne, missä mä oon. Toimii! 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 Joo, nyt se teleporttas minun ja sit se on ohjelmoitu tappamaan mobeja ja nyt se seuraa minun, koska mä oon tarpeeksi lähellä. Mie päästä sen tappaan niitä. Se liikkuu niiden perässä, eikä palaa siihen viimeiselle vartiopaikalle. Mut siis tää on aika lailla hyödyllinen omaan käyttööni. Niin ja resistanssialueella eivät mobit voi räjähtää, joka on hyvä sinällänsä. Niin, mun paikat ei mene rikki. Niin joo, mä jätin tuo silleen, että se ei seuraa minua nyt, niin se on tuolla ihan omissa ajatuksissa ja omissa maailmoissaan. Mie käyn nyt nää, niin, täällä oli kulma ollut skeleton jossakin jaksossa, ja siis se vaan todistaa sen, että mun videoita katsotaan kokonaan, ja siis mä oon oikeesti yllättynyt siitä, että jotkut katsoo mun videoita kokonaan, ja olen siis oikeesti kiitollinen, että joku jaksaa katsoa mun videoita kokonaan. Tai ainakin jollakin lailla kokonaan. Ja siis, joo. Jos minusta tulee joskus isompi YouTube-tekijä, jota vakavasti epäilen, niin siis pitää vaan yrittää muistaa tämänhetkisiä tyyppejä, että sitten voi kiittää, että ne oli alusta asti ollut tukena ja muuta. Jos siis, niin, mutta siis unohdetaan nyt tuo meidän päätarkoitus, nyt on kuitenkin tässä jaksossa rakentaa tämä hauska talo tuonne, minulla on siitä kuvia ja se on kreatiivista tällä hetkellä, mutta siihen pitäisi vaihtaa päivitys, eikä meillä ole sellaisen aikaa. Niin, otin screenshotin, menin kuva-arkistoon ja sen jälkeen poistin sen kuvan ja pääsin kuva-arkistoon ja kaikki oli hyvin. Ja minä saan ihan kivasti tavaraa NPC:ltä. Mutta koska siitä tulee NPC-talo, johon mahtuu 50 lisää NPC:tä, niin se tulee niin kun, tuottaa ihan järkyttävästi ruokaa ja resursseja ja muuta. Työnnetään nyt te kaikki tänne, millä mien tee mitään. Rikopiko voisi arvostaa itse asiassa näitä parempana maksuna, niin kuin sen kaikesta tuesta. Rikopiko, kiitoksena kaikesta, mitä olet niin kun, auttanut minua. Ole hyvä. Joo, täällä aletaan käyttää rahaa rulettiin, kun ihmisiä ei ole lähellä. Mut siis, Rikopiko ansaitsee nuo rahat. Ja siis se on auttanut ihan järkyttävästi minua tämän rakennuksen, siis niinku kaikkien rakennusten kanssa. Äsken tasotti pari minuuttia sitten minun kanssa tämän. Niin, tästä on siis tulossa jonkinnäköinen kasarmi. Ja minun pitää katsoa kohta tuota rakennusta hieman tarkemmin. Niin siis ensinnäkin minä lätkin tänne ihan randomisti kiviä stone näitä.
hienoja juttuja, joiden nimiä en melkein muista. Kiviportaita, stone brick juttuja, stone brick staireja, miksi te ikinä kutsuttekaan niitä. Pelaatte sitten suomella, latinalla, kissakielellä tai venäjällä tai englannilla, niin te kutsutte sitä eri tavalla, mutta me veikkaan, että kaikki käyttää yleensä suomea tai englantia. En aio nyt käytä suomea, koska minun pikkusiskokin välillä pelaajassa ja on ajanut minut siihen, että minä käytän suomea. Ja täällä ei ole sitä asiaa, jonka minä haluan, niin tässä on niitä juttuja, jotka minä tuun palkkaan. Meillä on 13 maanviljelijän työlupaa. Minä tuun saamaan niin paljon farmereita. Tuossa. Hyvä. Noita me tarvihin. Ja cobblestoneja. Tuon pitäisi riittää ainakin näin alkuun hyvin. Joo, tuo riittää mainiosti. Joo, täällä aletaan yhdistää aurinkomaata tänne ja kaikkea. Niin joo, siis itse asiassa siellä on vähän... No minusta ei ole kyllä... No, minä en ole pelannut siellä paljon, mutta siis... Minä ymmärrän jollakin tavalla niitä reittejä siellä. Aletaan vaan ok. Koska kuvaan nyt videota, enkä pysty keskittymään kahteen asiaan, koska olen mies. Ja siis... Anteeksi taas. Mut siis, joka tapauksessa... Minä olen nyt pitänyt jonkun verran taukoa, niin kuin, asioista. Ja siis, minulla oli jossakin vaiheessa semmoinen ongelma, että minulla oli ihan törkeästi, niin kuin, näitä videoita ja tiedostoja tuolla kuvausjutussa, niin nyt minä tänään menin poistaa kaikki, kun mä olin tehnyt asioita valmiiksi kunnolla. Niin siis, tiedätkö se tunte, kun sä saat viimeinkin asiat puhtaaksi muista jutuista, niin siitä tulee erittäin, niin kuin siis erittäin tyytyväinen olo, että siellä ei ole enää mitään miljoonaa kuvaa, jotka vaan odottaisi lajittelemista. Ja siis se on niin kuin mahtava tunne. Ja siis niin kuin tuo seinä näyttää käytännössä katsojen kamalalle, koska minä olen suunnitellut sen tää teksturi päällä. Siis niin kuin vinkki, älkää koskaan suunnitelko asioita teksturi päällä, koska siis niin kuin nytten tuo seinä saattaa näyttää, kattokaa tätä, tää näyttää ihan siedettävälle. Okei, kattokaa tätä nyt, ja sitten kun minä otan resurssipaketin pois päältä, niin se näyttää tälle. Huomattava ero. Kuten näette, sillä teksturipakilla kaikki, siis tää näyttää nyt paljon kamalemmalle omasta mielestäni, niin älkää suunnitelko tavaroita ja rakennuksia tällä jutulla. Mutta palataanpa nytten takaisin tuohon oikeaan teksturipakkiin. Tai no oikeaan ja oikeaan. No mutta siis... Pääasia nyt tässä on rakentaa tää minun hieno rakennus, jonne me sitten upotan miljoona orjaa ja saan niistä ihan törkeästi raheja. Minä ajattelin tänne servulle pummia, mutta kun ne aikoo laittaa sille Notskinin, niin minä päätin olla puuttumatta asiaa. Ja siis jos te joskus lisäätte tälle serverille pummin, niin sitten olen kiitollinen ja elämäni on completed. Okei, ja nyt kun minä olen tehnyt tämän, niin minun pitää katsoa, miltä se näyttää. Teillä meni ruutu mustaksi, mutta alkaa huoliko siitä, ei kestä kauaa. Joo, siinä tulee semmonen jännä juttu. Vau, jännä juttu, ottakas mun pitää katsoa sitä uudestaan. Okei, se menee siis... Se menee niin kuin yksinkertaisuudessaan niin kuin tällä tavalla. Ja sitten niin kuin tähän tulee oikeinpäin. Minulla ei ole nyt pikki, niin tässä tulee kestää. Ja siis niin kuin tällaisissa tilanteissa, kun et voi selostaa sitä, mitä kunnolla teet, niin siis oikeasti luo haastetta. Hetkinen, minkä levon puilermi on? Jobs. Top. Builder. Joo, minä olen toisena builderina. Joo, siis... Valtsa vähän rakentanut. Mä tiedän tasan tarkkaan, minkä takia valtsa on noin iso levunen. Siis se rakentaa niin kuin ihan järjettömästi täällä. Siis tuleeko tästä puun hakkaaja tasoa? Ei kun niin, kun mä hakkasin tuossa tuon yhden kohan. Mutta siis... Joo. Mun pitää katsoa tuota kohtaa.
Mun täytyy nyt tehdä vaan tyypeille selväksi, että mitä me on tässä tekemässä, että nekin voi auttaa minua. Ei kun me laitan ne orjatyöhön oikeesti, että ne tekee tämän rakennuksen meille loppuun. Älkää kertoko niille. Mut siis, joo, se on 2 blokkia näin. Mie en ole varma, näettekö työ tätä. Mut siis joo, se on 2 blokkia näin. Ja sen jälkeen, joo, se nousee tälleen. Menee näin. Ja sit se on vain yksinkertaisesti tästä ja sit se menee ylöspäin tuossa jonkun verran. En osaa nyt sanoa kuinka paljon ja sitten tää sisäosa niin on vaan tuon kohdan matkimista aika lailla. Ja tietenkin ei ole tällä hetkellä kaikkea mitä tarvitsen. Riko, piko, toisitko kiveä? Kiveä. En osaa kirjoittaakaan nykyään. Ah joo, se luki minun ajatukset. Siis, tää on hyvä puoli näissä minun pelaajissa täällä, että ne lukee ajatukset. Joo, tää alkaa näyttää hyvälle. Ainakin omasta mielestäni hyvä alku tässä on. Ja siis, minä on varma... Niin siis, missä välissä se heitti nuutua on? Minun pitää katsoa videosta, milloin se heitti nuutua. Siis niinku... Fastest tyyppi alive. Mie en osaa edes puhua englantia, niin mie en edes... Okei, mie ihmiset enää edes yritä puhua englantia. Siis te tiedätte, olette luultavasti kuulleet. Joo, te olette kuullut mun englantia, koska mie tein sen yhden videon, jos te olette siis kattonut sen. Niin kun otan osaa, jos te olette mennyt vahingossa kattoo sen videon. Mut joo, mun pitää tehdä tuota myöhemmin. Jatkan tätä. Eli siis tässä on vaan ihan simppeli. Hetkinen, mitäs mä tein tässä kohtaa? Ahaa, eli mä en laitakaan tänne tukkeja sivulle tässä. Vaan se on niin kuin... Joo joo, ei mitään. Jatkakaa olemassaoloanne ihan rauhassa. Suunnittelen täällä vain juttuja. Kirjahyllyä. Enpäs nyt ole varma, onko. Pitää kohta katsoa. Siis mä oikeesti maailman paras Suomessa ja Englannissa ja kaikissa mahdollisissa kielissä. Hetkinen, Joona Johannes on täällä. Se on tullut tänne. Mun pitäisi rakentaa tätä rakennusta täällä. Noin. Mun pitäisi rakentaa rakennusta... Ei muuten taida olla kirjahyllyä nytten. Mut nahkaa saattaisi jopa olla jonkun verran. Mie heitä sille nahkaa, että mie pääsee rakentaa taas ihmiset anteeksi. Het satula! Niinku sille ihan sivusilmällä vaan kato, hei mulla on satula. Ja mie tarviikin satulaa. Mut joo. Me aloitaisi sitten maksaa näistä jossakin vaiheessa. Mä haluan nyt vaan takaisin rakentaa. Koska muuten, jos mien kuvaan, niin mä vaan rakennan täällä koko paikan silleen, että kukaan ei huomaa. Tänne kukaan katsojista ei koskaan saa tietää, mitä on tapahtunut. Ja sit se on ihan sekasin. Koko höskä. Joo, tuosta se saa nyt alkutavaraa ainakin itselleen. Pitää katsoa kohta hieman tarkemmin. Joo, pitää nyt kohta katon tarkemmin. Joo, se varmaan menee kohta, tai no kohta, tulee takaisin tai jotain, en ole varma, mutta siis... Mä yritän vaan nyt tehdä tätä taloa täällä, enkä mä höpisen teille... Puoliksi järkeviä ja puoliksi epäjärkeviä ja mun korva meni lukkoon ja se kuulosti, siis tuntuu erittäin ärsyttävälle. Mut joo. Mä voisin käyttää teille tätä hienoa speedpool-mahdollisuutta, joka minulla on, että mä laitan vaan menemään tämän kuvamateriaalin nopeammin, mutta haluatteko te sitä, en tiedä. Voisin kysyä, tässä on kysymys teille, että haluatteko, että tämä kuvamateriaali menee nopeasti, kun me rakennan, kun minä keksin mitään sanottavaa, ja yleensä sitten kun keksin sanottavaa, niin sitten puhun teille. Siis nyt tuntuu korvassa oudolle, kun meni lukkoon. Ottakaa se hetki, katsojat.
Katoin just kelloakin tässä samalla, niin aika niin kun hyvän määrän olen kohta kuvannut, että kohta 20 minuuttia. Nyt jo saatte selville minun käsityksi 20 minuutista. Mutta siis joo, minä sanottu, että korvaa nyt kuntoon ja siinä kuuluu kauhea suhina. Tuntuu inottavalle suoraan sanottuna. Mutta joo, tästä menee ylös. Ja tuohon. Ja sitten tulee tuo... Hetkinen. Niin se menee ylös. Mun pitää saada tuo rikki. Mut siis... minua häiritään nyt ihan törkeästi. Siis, joo, viime videosta aika, ei minä ole tehnyt nyt tässä paljon asioita. Niin kun... Niin, te ette nyt näe taaskaan tätä ruutua tässä. Mut siis joo, minä olen sählännyt tässä tämän kiven kanssa ja muuta. Niin... Noin! Nyt sen pitäisi olla ihan... hyvässä kunnossa. Ja... Joo, minä nopeutan tätä nytten tähän teille. Niin, ja nyt myös sanottan aika lailla valmiiksi tämän Mordean kanssa. Make tuli tuossa hieman kattele tuota perää, että saisiko sitä mitenkään hienosti koristeltua. Tässä ne seikkailee. Mut siis joo, tästä tuli ihan kiva. Tuossa oli pari virhettä, jonka me tein, mut mie tuunut. Joo, ja Make tuolla seikkailee ja tekee juttuja, mut siis joo. Tämmönen tästä tuli, tätä muokataan vielä. Me teen tästä varmaan katosta hieman korkeamman tai jotain. En oo varma. Tätä ulkoasua tästä pitää muuttaa. Ja joo, täällä alkaa nyt olla 5 sänkyä ainakin jo. Ihan hyvällä mallilla on asiat täällä. Ja siis... Niin kun varmaan huomasitte tästä videosta, että me puhuin erittäin paljon eri asioita. Ja sitten puolistakaan niistä ei tietenkään saada selvää, koska mitä olisi muuten kanavani sisältö ilman minkäännäköistä epäselvyyttä. Ihmettelen, miksi tuo hämäkki ei targettanut minun äsken, mutta se on vaan hyvä minun puolestani. Mutta siis joo, eiköhän tämä video ala ole tässä. Tästä on jo tullut
noin puoli tuntia tätä videota, niin nähdään sitten ensi videossa, se olisi moro. Ja sen verran, että Make jää tänne seikkailemaan ja katselee tätä ja ensi videossa vähän päivitellään tätä. Ja luultavasti rakennetaan tähän pieni kehitys, että niin kuin tästä tulee tänne laajennusta niin kuin näiden kolmen blokin kohdalta tänne päin ja sitten se katto kääntyy silleen hienosti myös sinne. Ja luultavasti miten tähän myös muita kehityksiä, puutarhaa ympärille jne. Tästä tulee niinku jättimäinen talo ja sitten sinne tulee 100 NPC:tä asumaan, se on tavoite. Mut siis joo, nähdään ensi videossa. Me päätetään tää Mordea, älä liiku. Nyt Mordea. Tää päätetään sinun naamaan. No, se olisi sitten moro.